mä kysyin tukijolta, että miksi et sä varaluiskin ottanut. Nyt mä kuulenkin parhaan selityksen, mitä mä oon jääkiekkovalmentajan uralla kuullut, että mun varaluiskin mä kaadun, että mä en voi pelata niillä. Mä mietin vähän aikaa, sitten mä sanoin, että hetkinen, että sulla on varaluistimet, niin sä et voi pelata. Miksei sulla ole sitten varaluistimia, millä voi pelata ammattilaisurheilussa? Tuo nyt tuki on itse selvittämä, telkkariin voi sen kertoa, sen historian. Näin siis Hannu Jortikka sunnuntaina Jokerit Blues-pelin jälkeen. Ja nyt kysymys, onhan Hannu Jortikka vuoden SM-liigavalmentaja? Siis mä en ole tuota pätkä ennen nähnyt, mutta on ehdottomasti. On se! On se!